Joo, tuommoinen koulupöytä tuli Poitsulle hommattua. Ei oo kyllä avainta, mutta eipä se mitään. Täällä olisi tämmönen. Ajateltiin, että jos tänne sais näytönkin tuohon, tietokoneen näytön, näppäimistö, hiiri, sitten tämmöstä, jotain tämmöstä tähän rannetueksi, tosi pehemyt. Jotain semmoista ja vähän DC-fiksiä. Eiköhän me saada tästä hyvän näköinen. Joo, pöytätaso mustaksi, kaikki muut valkoiseksi. Paljon helpompi varmaan ottaa irti nämä ja sitten tekee. Tämä olisi nyt valmis. Pistetään nuo laatikot paikalleen. Semmonen siitä.